Mun tulevaisuuden Suomi on moderni, kansainvälinen, kulttuuririkas ja yrittäjyyttä tukeva. Koulutusjärjestelmään sekä mahdollisuuksiin panostetaan paljon niin, että laadukas opetus taataan kaikille. Kansainvälisyyttä ja kulttuuria arvostetaan ja niihin panostetaan. Osallistuvassa yhteiskunnassamme pyrimme minimoimaan syrjäytymisen riskit ja kaikille taataan mahdollisuus onnistua elämässään. Toivoisin, että Suomessa oltaisiin rohkeampia hyödyntämään teknologian luomia mahdollisuuksia. Jos ottaisimme enemmän vaikutteita kansainvälisistä tekijänoikeusmalleista, auttaisimme suomalaisia yrityksiä eteenpäin. Lisäksi toivoisin, että akateemisten instituutioiden ja yritysten yhteistyö olisi saumattomampaa, jotta tieto saataisiin paremmin jalostettua. Suomen tulisi ratsasta kehityksen aallonharjalla. Tulevaisuuden jälkikapitalistinen Suomi pitää kansalaisten ja luonnon hyvinvointia pääomanaan. Julkiset palvelut on organisoitu uudestaan niin, että ne auttaa ihmisiä pitämään huolta itsestään ja toisistaan. Ideaali tulevaisuuden Suomeni on taloutensa ja energiantuotannon suhteen lähes omavarainen, monikulttuurinen ja avoin kaikille halukkaille. Ideaalissa tulevaisuuden Suomessa työelämä on joustavaa ja monipuolista, kaupunkikulttuuri ulottuu Helsingin ulkopuolelle ja Suomessa eletään pyöräilybuumia. Harrastusmahdollisuuksia löytyy kaikille ja päätöksenteko on rohkeaa ja johdonmukaista. Kulttuuria pidetään paikkaan sidottuna ilmiönä. Tekijöitä on moneen, mutta konkreettisesti arkkitehtuuri on kulttuuria mitä suuremmissa määrin. Arkkitehtuuri heijastaa meihin kulttuurisen kehyksensä ja peräänkuuluttaa arvoja, joita sen läheisyydessä toteutamme. Kulttuuriperinteet sekoittuvat informaation kulun nopeutuessa. Pysymmekö muutoksen rattaissa ja muistammeko kunnioittaa rakennettua ympäristöä niin kuin se meitä kunnioittaa? I would like to imagine people smiling more in the street, at work, at home. Feeling that they are a meaningful part of the whole society. I dream this for the whole world, for all cultures and in different languages. But here I dream it in Finnish. Jag drömmer om ett inkluderande och jämlikt Finland, där ärlighet, empati och kärlek är värden som genomsyrar all interaktion mellan människor, med andra arter och med miljön. Ett Finland där medborgare aktivt medverkar att forma, omforma och förbättra olika delar av samhället. Som till exempel utbildning, sysselsättning, miljö, lagar och hälsovård. Ett samhälle som värnar om småskalighet och långsam utveckling, men samtidigt utnyttjar teknologi och samarbete för att effektivisera resursanvändning. Toivoisin, että voisimme tulevaisuudessa saavuttaa muutoksen ajattelutavoissamme, minusta meihin. Haluaisin tämän lisäävän kiinnostusta omien päätöstemme vaikutukseen. Toivon, että tulevaisuudessa tasapaino olisi vahvemmin läsnä kaikissa elämämme ja yhteiskuntamme osa-alueissa, niin töissä ja päätöksenteossa, resurssien käytössä kuin omassa hyvinvoinnissakin. Meillä olisi kokonaisvaltaisempia kriteerejä, joilla mitata taloudellista menestystä ja onnellisuutta. Toivon näkeväni aidosti monikulttuurisen ja avoimen Suomen. Oman taustani takia ymmärrän, mitä oikea suvaitsevaisuus voi parhaillaan mahdollistaa ja miten paljon suvaitsemattomuus voi puolestaan tuhota ja satuttaa. Haluaisin myös nähdä, että ihmiset aidosti välittävät ja ovat kiinnostuneita toisistaan ja toistensa ajatuksista. Kunpa ihmiset eläisivät enemmän kosketuksissa ympäristönsä kanssa ja keräisivät kokemuksia tavaroiden sijaan. Ostamme vaihtelua elämäämme, mutta toisaalta esimerkiksi vuodenajat vaikuttavat arkeemme hyvin vähän. Teemme samaa työtä, ruokaa ja harrastusta kesät talvet. Tavarat omistetaan, mutta kokemukset jaetaan. Siksi niitä riittää kaikille.